Joo, katiskothan siellä oli. Mutta ei siellä kallaa ollut. Siinä on 3 katiskoa joku laittanut tuon. Tämä on niinkö, siis kun niinkö, tuolla on lampi, mikä on siis jäässä, kuten oli puhetta. Niin tämä on, tähän tulee tähän rantaan tämmönen niinkö laajempi tämmönen niinkö painauma. Tässä on jonkun sortin semmoinen, siis tämä on tosiaan ihan tämmöistä jänkkää. Kesälläkin tämä ranta. Niin tässä on tämmöinen niinku aika syvä painauma, että tuossa on vettä siis tuolla, missä ne katiskot on, niin sitä on ihan niinkö siis 1,5 metriä. Että jos sinne hyppää, niin jätkä sitä toki niinku pää jää pinnan yläpuolelle, mutta ei paljon muuta. Mulla on monesti itsekin miettinyt, kun tämä sullaa tämä, niinku tämä ranta-alue tästä ensin, että olisiko tuolla kaloja. Että ne periaatteessa tuolta vähän kauempaa, niin ne vois periaatteessa hauet päästä tähän niinku rantan kuteemman ja sitä kautta tähän syvempään lamparheeseen. Mutta siinä on kyllä semmoinen juttu, että kun se sitten alkaa jossakin vaiheessa tuluva laskemaan, niin aika äkkiäkin tämä sitten. Tässä on pitkälle kesää, on kyllä vettä, mutta se niin kuin, siinä ei ole ainakaan pinnassa yhteyttä enhän tuonne niin kuin lampen. Se voi olla, että jos siihen käy kutemassa, niin se kutu kuolee. Tai se kutukin saattaa kehittyä, mutta ne jää ne kananpoikaset tuohon niin kuin, siis ansaan, että ne ei pääse pois. Toki se voi olla, että ne tuolla niin kuin, tuo jänkkä niin kuin sammalhen, rahkasammalhen alla, että siellä on jotakin semmosia niin kuin aukkopaikkoja. Mutta ei tosiaan, niin nuissa ei ainakaan nytten ollut mitään kallaa. Me käytiin ne ylhäällä ihan niin kuin mielenkiinnon vuoksi. Joo. Täällä on vähän märkeä. Mutta joo. Eipä tänne. Mä nimittäin mietin. Mulla on tänä päivänä vapaa päivä, niin olisi, että jos täällä olisi ollut tosiaan auki rannat, niin olisin lähtenyt käymään verkot tuomassa, mutta eipä tuonne ole vielä mitään menemistä. Mutta josko viikonloppuna saa nähdä. Se riippuu näistä keleistä, mitä se nyt pitää. Tämä on taas ihan niinkö aivan semmoista niinkö no, tuli ajatuskatkos. Ihan niinkö päivästä kiinni. Että ihan muutama, se on pari päivää tai jopa päivänkin oikeasti lämmintä, niin tuo kyllä nuo rannat sulattaa. Sitten pääsee laittamaan katiskoja. Tässähän on se, tämä on se minun katisko, mikä oli viime talveksi jäi, ikävä kyllä. Se on vähän huonoa kalamiestapaa, tai paljonkin huonoa kalamiestapaa, mutta se jäi jään alle. Kun ne jäät niin sanotusti yllätti. Niin se on nyt vähän tuommoinen, se on koki sillä jään alla pikkusen vahinkoa, tuo on sujahellut sieltä täältä, mutta ihan kyllä se vielä niin pyyntikelpoinen katiska on veke. Tuossa on semmoinen näppärä kaksoisnielusysteemi. Niin tosiaan tuon oman katiskon saan sitten vetten. Tai kai siinä. Täällä on vielä molemmat venneet ottaa vesille laskuun. Täällä on näitä. Tuo punainen katisko, tuossa rautalankan katisko, niin se on jonkun naapurin. En tiedä, kenen se on. Aika surkia esitys. Tuossa tuo vihreä on semmonen, se on niitä kivikankkaan niin kuin kangaskatiskoja. Se tuo ei ole rautalankaa nuo seinämät, vaan se on siis ihan siis kangasta, niin kuin, onkohan se nailonia. Ja se on siitä kätevä, että sen saa tosiaan tulla niin kuin kassan. En tiedä, näkyykö se tässä. Mutta sen saa tosiaan tulla niin kuin syyteltua tuommoiseksi levyyksi. Se on vielä mitään kauhean hyviä pyytämään, niin ilmeisesti olemassa. Siellä on venhän alla kaikkia tavaraa, mitä nyt tämmöisessä paikassa tarvii. Kalamies.
Tuollakin näkyy yksi katisko. Täällä on vaikka kuinka paljon näitä katiskoja. Tuossa on yksi. Sitten tuossa on kaksi katiskoa. Tuolla on se minun katisko. Ja tuolla veessä on kolme katiskoa. Olisiko se piru joku käynyt sitten tuomassa lisää katiskoja? Ne ei teillä minusta näin paljon näitä ole ennen ollut. Tämähän on siis niin kuin meidän kalastuskunnan lampi. Täällä ei muita käykö. Näitä kalastuskunnan jäseniä. Ja ne on niin kuin tämmöinen pieni kalastuskunta, niin ne on kaikki ihmiset on tuttuja. Sillä lailla, että tietää toinen toisensa, mutta en osaa sanoa. Onkohan tänne tullut vielä sitä kalapäiväkirjaa? Ei ole. Ei ole tullut vielä. Juu. Minäpä tutkailin tässä tilannetta nyt hetken aikaa. Täällä on jotenkin, kauhean mukava kuupelta yksinkö on. Niin on semmoinen niin kuin rauha. Se on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen ilmiö. Sitä ei oikein voi selittää semmoiselle, joka ei niinkö tiedä sitä tunnetta. Täällä jotenkin niinkö on mieli sillä rauhassa. Ikään kuin lepää. Tai eipä siinä, me alan kuupatelemaan hetkeksi tutkimaan, mitä täällä kaikkia on.